Olipa kerran äiti. Vaikka hän oli ihan tavallinen pieni äiti, sai hän tavattoman tehtävän. Hänen piti tehdä juhlaruokaa koko suurelle valtakunnalle. Tuhansia porkkanalaatikoita, kuormittaa lanttulaatikoita ja perunalaatikoita, tonneittain rosollia, niin että niistä riittäisi kaikelle kansalle. Voi voi voi, miten ihmeessä äiti voisi tästä ikinä suoriutua? No, ihan hyvin. Sen pituinen se.